Suositaanko seuraava bändi lavalle Raikuvin aplodeihin? He ovat Kallio! Oh,
pientä unelmaa ja ollut täällä teidän kanssa. Kuinka paljon teistä lähtee ääntä tänään? Sanokaapa jee! Meidän musiikki on niin kova, että ei ole kuulunut mihinkään koko halli huutaa. Jee! Eli nyt alkaa kuulostaa oikeeta. Seuraava biisi, niin sitä meillä on musavideo ja se on ei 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 ja osa teistä laitetaan sen osalta. Se on se, mikä meitä kantaa, ja se on se, minkä varassa me saadaan tätä elämää jatkaa. Ja tästä kertoo tämä seuraava biisi, Maailmi riitä. Thank you.
Mikä menee nyt hei? Tykkäsittekö? Mahtavaa, mahtavaa. Hei, annetaan huikeat aplodit vielä Kalliolle.